Tämä on Kilpajuoksu aikaa vastaan, teknologiayhtiö Siemensin podcast, jossa keskustellaan siitä, miten yritykset ovat ratkoneet kestävän kehityksen haasteita. Tällä kertaa vieraana on Keskon sähköautolatausverkoston K-latauksen vastaava johtaja Tom von Bunsdorf. Tom, onko liikenteen sähköistyminen avain Suomen päästöjen laskemiseen? On. Liikenteen osuus on 20% Suomen päästöistä, eli on tärkeä osa. Kyllä. Seuraavaksi selvitetään, millainen on sähköautoilun tulevaisuus ja mitä haasteita tiellä on. Minä olen Noora Mattila. Tervetuloa kuulolle. K-lataus on siis K-ruokakaupoista tunnetun Keskon latausaseman brändi, joka on viime vuosina levittäytynyt ympäri Suomea. Te olette yksi isoimpia toimijoita, teillä on noin kolmannes latausmarkkinasta. Miksi K-lataus on perustettu? No, K-lataus on perustettu oikeastaan sen takia, että Keskossa todettiin viime vuosikymmenen loppupuolella, että liikenne sähköistyy ja Kesko haluaa olla siinä monella tavalla mukana. Eli ensinnäkin ensimmäiset asemat rakennettiin vuonna 2018, ja kun Kesko on K-auton kautta Suomen suurin sähköautojen myyjä ja Keskossa käy paljon asiakkaita, niin oikeastaan pääsyyt on se, että halutaan luoda mahdollisuus sähköiselle liikkumiselle ja luoda mahdollisuus sille, että ihmiset voivat ostaa sähköisiä autoja. Ja sitten tavalla myös se, että halutaan tarjota asiakkaille mahdollisuus, kun he asioivat ruokakaupassa, että he pystyvät samalla lataamaan sähköautoja. Sä sanoit tuossa, että liikenne on 20% Suomen kokonaispäästöistä. Mulla on täällä tällainen luku kuin 37. Tämä varmaan sisältää muuta kuin tieliikennettä. Kyllä, myös joo. Sitten. Joo. Eli raskas ja kevyt tieliikenne on 20% päästöistä ja henkilöautojen osuus on noin 10%. Joo. Merkittävistä päästöistä siis puhutaan ja yksi vastaus tosiaan on sähköautoilu. Hallituksen tavoitteena on, että Suomessa olisi vuoteen 2030 mennessä jopa 700 000 sähköautoa. Tässä ollaan vielä vähän jäljessä tässä tavoitteessa, että vuonna 2022 elokuussa Suomessa oli rekisteröitynä reilu 37 000 täyssähköautoa ja vajaa 97 000 lataushybridiä. Ei siis olla edes vielä sadoissa tuhansissa, mutta uskotko, että tämä tavoite tulee toteutumaan 700 000 sähköautoa Suomessa 2030? No, mä oon tässä suhteessa tosiaan optimisti. Mä itse asiassa uskon, että se tulee menemään reippaasti ohi sen 700 000, että mä uskon, että pelkästään jo täyssähköautoja tulee siihen vuoteen mennessä paljon ja sitten myös ladattavia hybridejä, että varmasti täyttyy. Mihin tämä sun optimismi perustuu? No, oikeastaan siihen, että tällä hetkellä K-autossakin niin meidän pääbrändit myy jo nyt täyssähköautoja noin 50% myynnistä. Ja se tähtää siihen, että jos tässä kuitenkin on useampi vuosi vuoteen 2030, niin uskon, että sillä vauhdilla ja myös sillä vauhdilla, jolla ulkomaalta tuodaan tällä hetkellä täyssähköautoja, niin tähän perustuu se optimismi. Onko tämä jotenkin ihan viime vuosina kiihtynyt? Mulla on sellainen käsitys, että Suomessa on aika vanha autokanta ja suomalaiset ajaa niitä bensa- ja dieselautoja niin kuin aika lailla loppuun. Joo, siis meidän autokantahan on yksi Euroopan vanhimpia, keski-ikä on 12,5 vuotta. Kun tämä vuosi on loppu, niin lähentelee jo 13 vuotta, koska autoja tällä hetkellä myydään niin vähän. Ja ollaan kyllä siellä Euroopan peräpäässä ihan selkeästi. Onko siis sähköautojen suosio tässä kiihtynyt? On ehdottomasti. Eli tässä niin kuin moni tällainen trendi maailmassa, niin ensin se trendi niin kuin tavallaan rupeaa näkymään ja sitten se hiljalleen kehittyy ja yhtäkkiä se ryöpsähtää. Ja sähköautoilussa on käynyt ihan samalla tavalla, että viimeiset pari-kolme vuotta on niin kuin ollut se todella vahvaa kasvua, että myyntien ja rekisteröintien määrä on niin kuin tuplaantunut joka vuosi ja tulee kyllä jatkumaan niin jatkossakin, että sähköauto on tullut voimalla ja siihen on hyvä syy. Käyttökustannukset on edullisimpia kuin mitä dieselissä ja bensiiniautoissa ja sitä kautta niin kuin ihmiset on huomannut, että tämä on mukava ajaa, tämä on helppo käyttää. Tämä on päästötön liikenteessä, eli täyttää ihmisten vaatimukset, toivomukset siitä, että ollaan niin kuin kestävällä tavalla liikutaan. Ja sitten myös se, että tosiaan, että nämä niin kuin käyttökustannukset sekä niin kuin sähkön hinnan, joka tietenkin nyt on murroksessa, mutta myös huoltojen osalta, niin on niin kuin edullista ajamista tällä hetkellä sähköautoilla. Onko tätä sun mielestä poliittisesti tuettu riittävästi viime aikoina, tai onko sillä ollut vaikutusta kuluttajien valintoihin?
oikeastaan voi sanoa näin, että meillä on ollut ja on parhaillaankin tukia. Että meillä on ollut hankintatuki, joka on 2000 euroa per auto tiettyyn hintarajaan saakka sähköautoille. Sitten meillä on helpotuksia muun muassa työsuhdeautokäyttäjille. Ja näitä tukia pitää ehdottomasti jatkaa. Eli nyt tämän vuoden tuet on käytetty loppuun hankintatuen osalta. Ja me toivotaan kyllä niin kuin K-auton ja keskon osalta, että ehdottomasti, että näitä tukia jatketaan ja että hallitus tekee jatkon näihin tukiin. Ja sama pätee näihin työsuhdeautoilijoiden tukiin ja toki myös niin kuin muita tukia tarvitaan. Että ehkä tähän yhteyteen voisi myös tuoda sen, että myös muuten tämä koko niin kuin autokannan uudistaminen vaatii sen, että myös uusia autoja yleisesti ottaen myydään enemmän kuin mitä tällä hetkellä, koska muuten tämä meidän vanha autokanta tekee sen, että ne liikenteen päästöt edelleenkin säilyy suurina. Eli sekä se, että myydään paljon sähköautoja ja muutenkin uusia autoja, niin sitä pitää tukea eri tavoin, niin kuin juuri niin kuin hankintatuin tai romutustuin tai esimerkiksi infrastruktuurituin, että annetaan tukea latausverkostojen rakentamiseen. Jos ja kun me halutaan saavuttaa ne vuoden 2030 ja 2045 päästötavoitteet, mitkä niin kuin Suomella on. Nyt saattaa olla, että maailmantilanteen takia ihmiset on aika varovaisia tekemään hankintoja ja tässä tätä energiakriisiä ja kriisitalvea pelätään ja myös sähkön hinta on tosiaan hurjassa nousussa. Ajatteleeko sä, että tämä saattaa vaikuttaa tähän trendiin tai miten ylipäätään tämä sähkön hinta tulee vaikuttamaan? No aina tällaiset tapahtumat aiheuttaa sen, että kuluttajat totta kai miettii sitä valintaansa ja saattaa siirtää sitä eteenpäin ja varmasti on sellaista väliaikaista vaikutusta siihen, miten niin kuin kuluttajat miettii, mutta pidemmän päälle trendi on kyllä selvää, että ei tämä tule siitä niin kuin muuttumaan. Että myös niin kuin EU-lainsäädäntökin päästöjen kautta ohjaa sitä, että liikenne tulee sähköistymään ja selkeästi autotehtaat on ottanut sen kannan, että sähköistyminen on se tulevaisuuden strategia heille ja tämä tulee niin kuin vääjäämättä tekemään sen, että me tullaan jatkossa kaikkialla ajamaan tietyllä aikavälillä sähköautoja. Miten 100-prosenttisesti sä uskot tuohon sähköistymiseen nimenomaan ratkaisuna? Kyllähän varmaan siihen energiapalettiin sitten voi rinnalle ottaa biopolttoaineita ja kaasua ja näin, vai millaisena sä näet tämän niin kuin liikenteen kokonaiskuvan tulevaisuudessa? No jos puhutaan puhtaasti niin kuin henkilöautoliikenteestä, mä uskon todella vahvasti tähän nimenomaan sähköistymiseen. Ehkä eri muodoissa vetyautot varmaan tulee jossain vaiheessa, mutta ne on tavallaan myös sähköautoja niin kuin teknologialtaan aika pitkälti. Toki varmasti niin kuin biopolttoaineita esimerkiksi tullaan myös käyttämään, mutta sanoisin näin, että se trendi, mikä vallitsee esimerkiksi niin kuin lainsäädännössä ja se trendi, joka vallitsee myös niin kuin autotehtaiden valitsemissa teknologioissa, niin kyllä se tähtää erittäin vahvasti sähköautoiluun. Jotain vastuullisuushuolia kuitenkin myös liittyy liikenteen sähköistymiseen, koska yhtä sähköautoa varten tarvitaan 12 kiloa kobolttia, 7 kiloa litiumia ja 36 kiloa nikkeliä. Ja näiden metallien kaivamiseen liittyy vakavia sosiaalisia ongelmia esimerkiksi Kongossa sekä myös ympäristöhuolia. Onko K-latauksen tyyppinen toimija pelkästään sivustakatsoja tässä keskustelussa vai voitteko sitä jotenkin vaikuttaa tämän alan kehitykseen ja vastuullisuuteen? No ehkä yleisesti ottaen voi sanoa näin, että keskolla K-autolla ja K-latauksella on tosi vahva vastuullisuusohjelma. Kun puhutaan niin kuin ehkä keskosta yleisesti, niin se meidän oman toiminnan päästöt on suhteellisesti, kun verrataan siihen, että miten paljon meidän niin kuin myymimme tuotteiden aiheuttamat CO2-päästöt ovat. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kaikki mitä me tehdään, niin pitääkin nimenomaan huomioida koko se arvoketju, että me ei voida pelkästään ajatella, että parannetaan sitä meidän oman toimintamme vastuullisuutta, vaan myös täytyy niin kuin vaikuttaa meidän alihankkijoihin erilaisiin toimittajiin. Että on tietenkin tosi tärkeää, että sähköauto valmistetaan esimerkiksi tehtaassa, joka pyörii uusiutuvalla energialla. Se on, niin kuin vaikuttaa tosi paljon siihen kokonaisjalanjälkeen, mikä sillä sähköautolla on. Ja sitten taas toisaalta, että tuohon raaka-aineasiaan, mistä kommentoit, niin se, että se niin kuin koko arvoketju myös siellä niin kuin raaka-ainepuolella vastuullisuuden ja sosiaalisen vastuullisuuden osalta on kunnossa, niin siihen meidän täytyy ehdottomasti vaikuttaa ja vaikutetaankin erilaisilla ohjelmilla, että me pystytään niin kuin alihankkijoidemme suuntaan asettamaan sellaisia vaatimuksia ja toivomuksia, että tämä niin kuin koko arvoketju on sellainen, että se vastaa meidän
vastuullisuusarvoja. Eli teidän vastuullisuusohjelmaan kuuluu kriteerejä yhteistyökumppaneille? Joo, me käytetään sitä CDP-nimistä järjestelmää, johon me siis rohkaistaan meidän toimittajiamme osallistumaan. Ja meillä on itse asiassa sellainen tavoite keskossa, että meidän suurimpien toimittajien määrästä niin vuonna 2026 halutaan, että heistä 2/3 olisi niin kuin mukana tässä CDP-järjestelmässä, joka nimenomaan täällä on niin kuin vastuullisuutta mittaava järjestelmä, joka sitten auttaa toimittajia olemaan vastuullisia. Ja toki kesko on mukana monessa muussakin, niin kuin seurataan, niin kuin käytetään mittarina muun muassa Dow Jones Sustainability Indexiä ja erilaisia mittareita, miten seurataan sitä, että kuinka vastuullisia ollaan itse ja kuinka vastuullisia meidän toimittajat ovat. Onko sulla näkemystä siitä, tämä ei tietysti ole varsinaisesti se, mitä K-lataus tekee, mutta että miten tämä akkuteollisuus voisi jatkossa olla vastuullisempi? Kehittyykö akut esimerkiksi siihen suuntaan, että niin kuin päästään tavallaan tästä ongelmasta, joka nykyään vallitsee? Joo, tähän niin kuin aika nuorta teollisuutta vielä koko akkuteollisuus. Ja sitä kautta niin kuin kehitystä tulee tapahtumaan niin kuin sekä sanotaan teknologista kehitystä, että se akun tehokkuus paranee, niin sitä tulee tapahtumaan todella paljon ja tapahtuu oikeastaan koko ajan eri muodoissaan. Ja tietenkin myös se, että miten paljon raaka-ainetta siihen akkuun silloin tarvitaan. Se on niin kuin yksi puoli, että se niin kuin teknologia kehittyy akkupuolella. Toinen asia on se, että se, miten näitä niin kuin raaka-aineita hankitaan ja koko se arvoketju siinä hankintapuolella, että se on niin kuin teknisesti ja sosiaalisesti vastuullisesti hoidettu, niin sekin kehittyy koko ajan. Puhutaan tarkemmin K-latauksesta ja teidän ratkaisuista ja tavoitteista. K-lataus on viime aikoina lisännyt runsaasti latausasemien määrää. K-latauksen asemien määrä tuplaantuu tämän syksyn aikana, eli kasvaa noin 100–200. Miten tämä sähköautojen yleistyminen näkyy K-latauksen toiminnassa? Me ollaan jatkettu asemaverkoston rakentamista vauhdikkaasti. Tosiaan tämän vuoden aikana meidän verkosto tuplaantuu 100 asemasta 200 asemaan. Sähköautojen määrä on esimerkiksi vuodessa tuplaantunut, joka tekee sen, että meidän asemat on paljon vilkkaampia tällä hetkellä kuin mitä asemat oli vuosi sitten. Toistaiseksi suurin osa sähköautoista on rekisteröity kaupunkeihin tai niiden ympäryskuntiin. Esimerkiksi Kauniainen on Suomen sähköautokeskittymä. Millä tavalla te suunnittelette tätä latausinfraa? Että pyrittekö te lisäämään ikään kuin asemia sellaisille alueille, joissa on jo runsaasti sähköautoja, vai ikään kuin, niin kuin luomaan sitä mahdollisuutta sähköautojen leviämiselle entisestään ympäri Suomea? Joo, kyllä me niin kuin lähtökohtaisesti tehdään tämän niin kuin kysynnän perusteella, eli suurimmissa kaupungeissa, missä on eniten sähköautoja, sinne me ollaan rakennettu eniten latausasemia. Mutta sitten on hyvä myös huomioida se, että monelle se sähköauton valinta on myös sellainen, että he haluavat, että pystyy tekemään ne satunnaiset pidemmät matkat Suomessa myös. Ja sitäkin me halutaan mahdollistaa sillä tavalla, että tosiaan rakennetaan asemia vilkkaimpien ja suurimpien teiden varsille, joka sitten mahdollistaa sen, että pystytään tekemään pidempiä matkoja Pohjois-Suomeen tai pidempiä matkoja Itä-Suomeen. Niin nämä molemmat on meille tärkeät. Rakennetaan sekä kaupunkeihin ja myös toki niin kuin pienempiin kaupunkeihin ja sitten näiden tärkeimpien teiden varrelle. Keskolla on laaja kauppaverkosto ympäri Suomeen ja pääosin rakennetaan näiden kauppojen yhteyteen meidän latausasemat. Osaatko muuten sanoa, että miten monta 100 kilometriä nykyään pystyy niin kuin keskimääräisellä sähköautolla ajamaan, tai miten tiiviisti niitä latausasemia tulisi olla? No EU-vaatimusta säätää sitä, että mikä se tavoitemäärä sitten on joidenkin vuosien kuluttua, ja se on hyvä asia. Tällä hetkellä toki sähköautoja on monenlaisia, ja sitten sääolosuhteet vaihtelee, mutta sanotaan näin, että vaihtelee muutamasta 100 kilometristä noin 500 kilometriin se niin kuin ajettava määrä. EU-komission ilmastopaketissa on tosiaan tällainen tavoite tai oikeastaan vaatimus, että jäsenmaat perustaisi suurimmille teille lataus- ja tankkauspisteitä säännöllisesti 60 kilometrin välein. Mutta ilmeisesti tästä tavoitteesta ollaan Suomessa vielä melko kaukana. Joo, kyllä, ja se vaatimushan ei tarkoita sitä, että ihan joka puolella Suomessa, vaan siinä on niin kuin erilaiset tietyypit, jotka sitten on
määritelty myös tähän vaatimukseen. Mutta itse mä oon kyllä optimistinen ton osalta, että meillä on koolatauksen lisäksi on muitakin innokkaita rakentajia latausasemille Suomessa ja varmasti saadaan tänne kattava verkosto. Että on siitä tosi optimistinen kyllä, että Suomessa tulee tulevaisuudessa olemaan hieno kattava sähköautojen latausverkosto. Mm. Tässähän on siis niin kuin myös muut suuret ruokakauppaketjut on samoilla markkinoilla, mikä sinänsä on kokonaiskuvan kannalta aika hyvä asia, koska kyllä sieltä joku marketti sitten aina löytyy 60 kilometrin välein. Miten muuten, niin kuin, onko poliittisella ohjauksella merkitystä teidän niin kuin latausinfran suunnitteluun? Onko se käytännössä niin, että miettikö se täysin ikään kuin liiketoiminta edellä siinä, että minne kannattaa laittaa niitä latauspisteitä vai? Me tehdään kyllä tämä niin kuin omista lähtökohdistamme pitkälti, johon se käytännössä tarkoittaa sitä, että asiakkaan ehdoilla suunnitellaan tätä verkostoa. Eli tosiaan pääosin sinne, missä kysyntä on suurinta ja Kesko- ja K-lataus on saanut tänä vuonna EU-tukea rakentamiseen, eli ollaan rakennettu sellaisillekin paikoille, minne niin kuin valtiovalta ja EUkin toivoo asemia rakennettavan. Ja se, minne niin kuin viranomaiset haluaa, että latureita tulee, kuitenkin vastaa hyvin pitkälti sitä, minne me itsekin niitä halutaan rakentaa. Ja on tietenkin hienoa, että tätä tehdään yhteistyössä. On ehkä huomattava kuitenkin, että ehdottomasti suurin osa investoinneista tehdään kuitenkin itse. Te olette kertonut, että rauta- ja ruokakauppojen yhteyteen tehdään erityisesti pika- ja suurteholatausta tarjoavia pisteitä. Miksi näin? Onko akkujen tehot kasvanut niin paljon, että se alkaa vaatia latausasemillekin jo päivitystä? No tuossa mainitsin aikaisemmin, että tämä kehittyy kovaa vauhtia, tämä koko liikenteen sähköistyminen. Ja yksi sellainen selkeä trendi on, että kuluttajat toivovat nopeampia lataustehoja. Samalla latureiden tehot on kasvanut ja se tekniikka kehittyy koko ajan. Ja myös toki autojen tekniikka kehittyy sen mukaan. Eli voi sanoa näin, että yleisesti ottaen kuluttaja toivoo niin nopeata latausta kuin mahdollista. On toki sellaisia tilanteita, että tiedetään, että pysäköidään vaikka yön yli hotellissa, jolloin se yölataus ei tarvitse olla niin nopeata, mutta usein ruokakaupassa kuitenkin on parempi, mitä nopeampi se lataus on. Miten ylipäätään latausasemat on kehittynyt viime vuosina? 10 vuotta sitten, tai sanotaan ehkä jo 4-5 vuotta sitten, niin 50 kilowatin laturi oli erittäin nopea. Nyt nopeammat laturit on 300 kilowattia. Ja vähän riippuen siitä, mitä auto pystyy, minkälaista tehoa auto pystyy ottamaan vastaan, niin semmoinen 150 kilowattia tehoa on ehkä aika normaali tällä hetkellä, niin kyllä se niin kuin latausteho on kovaa vauhtia kehittynyt ja sitä asiakkaat myös haluaa. Minkälaista sähköä te muuten jakelette? Kaikki se sähkö, mitä K-latauksen latureista ladataan, on uusiutuvaa kotimaista tuulisähköä. Et me ei myydä mitään muuta sähköä kuin tuulisähköä. Millaisia nämä kuluttajat on siinä mielessä, että yleensähän niin kuin polttoainemarkkinoilla kuluttajaa kiinnostaa ensisijaisesti se hinta sitten kuitenkin? Miten se on sähkön osalta? Hyvä kysymys. Se osittain riippuu myös tilanteesta, että missä kuluttaja lataa. Eli totta kai lähtökohtaisesti kaikki haluavat edullista polttoainetta tai edullista energiaa ostaa ja se tietenkin pätee yhtä lailla sähköautoiluun. Mutta tilanteissa, jossa autoilija esimerkiksi on ajamassa pitkää matkaa, sanotaan nyt vaikka Helsingistä Lappiin, niin on myös tärkeää sille autoilijalle, että lataus tapahtuu nopeasti. Eli käytännössä ehkä voisi esimerkillistää sitä niin, että jos hitaammalla laturilla kestäisi vaikka 3 tuntia ladata se auto ja nopealla laturilla kestää 1,5 tuntia, niin moni kuluttaja kuitenkin valitsisi sen, että maksaa pikkasen enemmän siitä nopeammasta latauksesta. Niin aivan, että siinä on sellainen tekijä olemassa, mitä ei ole bensa-asemilla, että bensan tankkaus on yleensä kestää aina sen saman aikaa, mutta sähkölatausasemilla on sitten tällainen tekijä vielä, joka on merkittävä. Nimenomaan. No onhan niitä bensalaatujakin erilaisia ja sitten kaikki tankkaa mieltymyksestä mukaan, mutta tässä tosiaan on se aika-aspekti on yksi komponentti koko latausprosessissa. Norja ihaillaan usein sähköautoilun mallimaana. Onko ihailulle syytä? On mielestäni. Norjalla on monta sellaista edellytystä, jota meillä muilla ei ole. Ehkä tämä niin kuin valtion vauraus johtuen öljytuloista on se yksi taustalla oleva. Ja sitten toisaalta se, että Norjalla on valtavat määrät
vedellä tuotettua sähköenergiaa. Ja se mahdollistaa heille sen, että heidän kannattaakin ohjata autoiluaan sinne sähköautoilun puolelle, koska sitä sähköä on niin paljon tarjolla. Mutta 90-luvulta lähtien niin Norja on aktiivisesti vienyt eteenpäin näitä lainsäädännön voimin erilaisia tapoja, joilla edistetään sähköautoilua. Että kyllä on tehnyt myös erittäin hyvää työtä sen sähköautoilun eteen, totta kai pohjautua niihin omiin lähtökohtiinsa. Että kyllä siellä niin kuin voi ihan reilusti ihailla sitä työtä, mitä Norjassa on tehty sähköautoilun puolesta. Kyllä, ja todella pitkään. Kyllä. Varmaankin Suomeen verrattuna myös. Missä se näkyy tai miten paljon Norja on Suomea edellä? Varmaan ainakin sähköautojen määrässä. Joo, jos meillä nyt Suomessa on täyssähköautoja semmoinen 40 000 ja kasvaa kovaa vauhtia toki, niin Norjassa varmaan tämän vuoden loppuun mennessä tulee olemaan semmoinen 600 000. Että onhan se niin kuin kertaluokkia isompi määrä. Norjassa tähdätään siihen, että vuonna 2030 maassa olisi 1,6 miljoonaa täyssähköautoa, eli kovat kasvutavoitteet siellä on. Ja sitten taas jos vertaa esimerkiksi latureiden määrää, niin meillä on Suomessa tällä hetkellä arviolta noin 1000 pika- ja suurteholaturia, ja Norjassa vastaava luku on noin 5000. Loppujen lopuksi tuo latureiden määrä Norjassa ei ole ihan yhtä moninkertainen sähköautojen määrään verrattuna. No ei, heillä on tällä hetkellä, jos Suomessa on noin 35 sähköauto per laturi, niin Norjassa se lukumäärä on siis pitkälti yli niin kuin 100 autoa per laturi. Eli tavallaan on vielä niin kuin harvempi verkko suhteessa autoihin, mutta ehkä johtuu enemmänkin siitä, että heillä on autoja niin paljon enemmän kuin Suomessa. Sä oot asunut ja työskennellyt myös ulkomailla aiemmalla urallasi, esimerkiksi Yhdysvalloissa ja Intiassa. Millainen markkina-alue Suomi on sähköautoille tai mikä täällä on erityistä? No ehkä verrattuna nyt näihin kahteen mainittuun maahan, Amerikkaan ja Intiaan, niin Suomi eroaa tosi paljon. Ensinnäkin totta kai me ollaan todella pieni automarkkina. Suomessa myydään, rekisteröidään varmaan tänä vuonna noin 80 000 autoa, kun Amerikassa niin kuin vuosikymmenen on ollut 15 miljoonaa autoa vuodessa ja Intiassakin melkein 3 miljoonaa autoa vuodessa rekisteröidään. Eli tietenkin niin kuin ollaan kertaluokkia pienempi ja se onkin yksi meidän ongelma, että meidän uusien autojen myynti on pakko saada ylös, jos halutaan saavuttaa meidän päästötavoitteet. Mutta sitten taas selkeästi ja ehkä nyt verrattuna varsinkin Intiaan, niin se mikä Suomessa on erittäin hyvä on, että me ollaan niin järjestäytynyt yhteiskunta. Meillä on erittäin hyvät sähköverkot ja se luo meille mahdollisuuden nopeasti tai ainakin nopeammin siirtyä sähköautoiluun, koska meidän infra on kunnossa ja pystytään järjestäytyneesti ja nopeasti rakentamaan hyvät verkostot meille. Ja tavallaan päästöjen suhteen, aina pitää päästöjä vähentää, mutta Suomen liikenne ei ole ihan niin katastrofaalinen kuin monissa muissa maissa. Joo, sanotaan ehkä sen niin kuin liikenteen päästömäärän osuus on esimerkiksi Intiassa melko samanlainen. Siellä on niin monta muutakin päästömuotoa, että liikenteen isot päästöt niin kuin menee siihen samaan sekasortoon, mutta kyllä kaikkialla on ihan sama tarve, että liikenteen päästö on saatava alas. Ajatko muuten itse sähköautolla? Joo, ensin ajoin 3 vuotta ladattavalla hybridillä ja nyt viimeiset 2 vuotta on ajanut täyssähköautolla. Olen erittäin tyytyväinen täyssähköautolija. Hyvä. Lopuksi otetaan osio nimeltä vastuullinen valinta. Tässä Tom, sinun täytyy tehdä tiukka ratkaisu, kumpi esitetyistä vaihtoehdoista on vastuullisempi ja perustella valintasi vedenpitävästi. Sä luovuit 2 vuotta sitten lihansyönnistä puhtaasti ympäristösyistä. Niinpä kysymys kuuluukin, soijanakki vai seitanpihvi? No täytyy sanoa, että kumpikaan ei välttämättä ole musta just se niin kuin supersuosikki, mutta mennään nyt vaikka perinteisesti soijanakilla tässä tilanteessa. Mikäs sun perustelu on? No jos ei voi niin lihanakkia syödä siinä, että on juhannus kokonaan ääressä, niin syödään sitten sitä soijanakkia. No mikäs sun kasvisruokasuosikki sitten on? No tuossa mainittiin, että mä oon asunut 3 vuotta Intiassa ja siellähän niin kuin pääruokavalio oikeastaan on kasvisruokailu. Niin kyllä mä koen, että semmoinen ihan niin kuin normaali, sanoisiko normaali kotiruoka, jossa tehdään niin kuin monipuolisesti ja
monipuolisin maun ja mausteen ruokaa, mutta jätetään liha pois, niin se on mun suosikki, että pitkään Suomessakin oli sellainen tilanne, että kasvisruoka tarkoitti salaattia, jossa on kaksi papua ristissä päällä, mutta nykyäänhän niin kuin kasvisruoka on todella monipuolista ja itsekin niin kuin nautin siitä, että tavallaan tehdään niin kuin normaalia ruokaa, mutta jätetään se liha pois. Jotakin samaa tässä on kuin sähköautoilussa, että jonkun elämäntavan voi muuttaa ja sitten lopulta sitä ei huomaakaan, että tästä jotakin puuttuu, kuten lihaa tai bensaa. Joo, nimenomaan, että varmaan monta syntejä itselläni on, mutta sähköautoilu ja lihan jättäminen pois on mulle kaksi sellaista helppoa tapaa vaikuttaa myös päästöjen vähentämiseen. Kyllä. Kiitoksia Tom tästä keskustelusta. Kiitos. Tämä oli Kilpajuoksu aikaa vastaan.